Tervetuloa keski-ikäisten miesten lifestyle-blogin ensimmäisen unboxing-videon pariin. Nimeni on Kari Haakana ja aion avata tällä kertaa tällaisen laatikon, tai tämä ei ole laatikko, vaan tämä on tämmöinen pussi, jossa on Lululemon-nimisen yrityksen valmistamat ABC-housut. Ja ABC-housut, kuten varmasti tiedätte, eivät ole millään tavalla sidoksissa tietääkseni tähän bensikseen, vaan ABC-housut on anti-ball crushing housut, eli housut, jotka eivät purista palleja. Ja kyseessä on siis tärkein miesten muodin kehitysaskel ehkä noin 30 vuoteen mokka-turkin keksimisen jälkeen. No, joka tapauksessa unboxing videothan menee silleen, että saadaan tämmöinen boksi, jos on asiaa, ja sitten se boksi avataan ja sitten katsotaan, mitä siellä boksissa on. Ja mä aion tehdä juurikin nyt näin. Eli unboxaamme nyt tämän. Ja kuten sanottu, tämähän ei ole boksi, vaan tämä on tämmöinen tosiaan muovikassi enemmänkin. Ja siinä muovikassissa on niinku tämmöisiä mun nähdäkseni lähinnä niinku epämääräisiä tai siis mitään tarkoittamattomia lauseita, mutta se on tämmöinen mustavalkoinen muovikassi. Nyt täältä lähdetään unboxaamaan tätä. Näin, ja täällä täällä näyttäisi olevan tosiaan niinku tommoista matskua täällä sisällä. Katsotaan täältä. Täällä on tämmönen wow! Seis, bonus! Täällä on tämmönen kassi. Tämmönen Lululemonin olisiko tää muovia tai jotakin sen kaltaista. Tämmönen kassi. Aika no ehkä tää ei oo miehekäs. Ei voi sanoa varsinaisesti, että olisi miehekäs. Mut punainen. Tätä voi käyttää. No en kyllä keksi mihin täällä. Sitten täällä on paperia. Tää paperi on tämmönen palautusohje. Tässä kerrotaan, että jos ei ole niinku homma mennyt ihan putkeen, niin miten palautetaan ja täällä kysytään, että miksi palauttaa. Kyllä. No, katsotaan, jos joudutaan palauttaa. Ja sitten täällä on, mitäs muuta täällä on? Täällä on, kuulkaa, housut! Housut on pakattu tämmöiseen läpinäkyvään muoviin. Ja siitä näkyy selvästi, että housut on tommoset harmaat. Mä sanoisin, että ne on harmaat. Kyllä. Ja siellä kerrotaan myöskin sitten housujen hinta, niin kuin näkyy, 148 €, ja koko on 34. Niin kuin pitääkin, koska semmoista tilattiin. Mä avaan sen. Täältä näkyy muovipussin. Tonne. Ja tässä on housut. Nää näyttää ihan tämmöisiltä mun mielestä suht normaalilta housuilta. Niissä on 2 lahjetta. Mikä ehkä ABC-housuille on vähän yllättävä tieto. Mutta nää näyttää mun mielestä ihan tavalliselta housuilta. Tosiaan 2 lahjetta. Olisiko 5 taskut? Kyllä vaan. Ja otatko vähän lähempää kuvaa näistä housuista? Esimerkiksi just tää sepalusaluehan meitä kiinnostaa tässä erityisesti, että ei siellä kyllä mun mielestä pinnallisesti katsoen näy mitään tavallisuudesta poikkeavaa täällä sisällä. Ei mitään niinku pussukkaa tai mitään semmoista. Että jännä nähdä sitten, että miten tää niinku käytännössä toimii, mutta siitä sitten testitulokset erikseen. Mutta tässä oli tämä unboxing ABC-housut. Lisäraportteja käytöstä sitten myöhemmin. Kiitos katsomisesta.